Tai tämmönen, Kokkola on niinkö tämmönen yleisin radio. Niin, tai tämmönen mitä kuunnellaan paljon ja tämmönen radio. Kokkolasta. Et tiedä mitä Kokkolassa kuunnellaan. No, joku tämmönen... Sano Kokkolan radio. Kokkolan radio. On täällä radio. Mikä? Puskaradio. Ei me ruotsinkielistä kyllä oteta. Jani Petter Trumani. Joku, hei, Kiss tuo Kokkolas kuuluu. Ei pistä Kokkolassa. Ei onko tää mitkään meikästä tää on. Suoraan studioon. Joo. No niin, kiitos hei. Sä oot aika kiimaseen kuulonen. Mitä ne sanoo? Suoraan studioon. Yle Kiss, ei uusi Kiss.